se on sellainen hieman mystinen kasvi, joka on tiedetty, että se on olemassa niin kuin jo kauan. Niitä lajikkeita, aloe vera lajikkeita on monia. Eli aloe vera on tämmöinen mehikasvi. Se immee maaperäistä ravinteita ja varastoi tonne lehtensä sisään tällaiseksi geeliksi. Tätä geeliä on sitten käytetty ravinteena. Ja sitten sitä lehden ulkopuolta, sitä vihreätä osaa, niin se taas on myrkyllistä. Eli se on ollut muun muassa ulostuslääke. Mutta me keskitytään siihen lehden geeliossaan mieluummin. Kyllä mun pitää sinulle kiivottaa sattia. Joo, anna vaan. Näin. Jostain tuttu tää tuoksu. Siis semmonen ihan luonnollinen tai niinku täysin niinku puhdas geeli, niin ole hyvä kameran kesken. Laita vaikka tuohon. Niin se on väriltään semmoista kellertävää, mutta tässä on lisänä persikkaa, koska toi aloe vera kans maistuu aika karvaalta. Niin tätä on maustettu persikalla myöskin. Sitten tässä aloe vera juomassa, mitä nyt teille maistetutaan, niin tää on yli 90% aloe veraa. Ja sitten on se patentoitu säilöntäaine, joka on valorautettu mukaan ja muuta käsittelyä tolle aineelle ei ole tehty. Kippis. Tämä arginiini tai Arki Plus ravintolisä, niin siinä on tällaista aminohappoa kuin L-arginiini, joka muuntautuu elimistössä typpioksidiksi. Ja typpioksidista sitten on puolestaan lääketieteiden Nobeli myönnetty 98 vuonna. Peri Muradilla, kyllä. Niin mä itse käytän näitä aineita päivittäin. Mä urheilen semmoisen 4-5 kertaa viikossa ja minä tykkään toheltaa koko ajan paljon kaikenlaista, olen aina menossa. Ja mä oon nyt käyttänyt tuosta huhtikuusta alkaen. Ja ainakin niinku arginiinistä, niin se mä oon huomannut, että on oikeasti jaksanut paljon paremmin. Että keskittymiskyky, kuten jotka tunnette, mutta tietää, että mä oon koko ajan tämmönen, että mä en pysty yhtään asiaa olla. Niin varmaan kun on tullut semmoinen energisempi olo, niin sitten pystyy myös keskittymään nykyisiin asioihin paremmin. Ja ennen reeniä, kun ottaa puoli tuntia ennen, niin se typpioksidi ihan laajentaa verisuonia, sen mä saan sanoa, sitten tuntuu paljon paremmin kulkeva reeni sen jälkeen, kun on käyttänyt. Ja palautuminen on nopeutunut. Ja sitten taas aloe veraa mä koitin Sofialle kanssa juottaa. Tämä oli tämä mun soppipäivässä teoria. Mä oon itse sitä nyt käyttänyt kesästä alkaen kanssa pidempään kuin arginiinia. Ja ainakin minun hipi on alkanut näyttää paremmalta. Minulla on hiukset kasvanut, vaikka mä oon niitä rääkännyt 2 kertaa, blondannut ja muuta. Että minä voin näitä lämpimästi suositella kokeilemaan ainakin.